Kiva kun olet siinä. Aloitetaan. Tuo jalat lähelle toisiaan. Isovarpaat ehkä yhteen. Haet kantapäistä, päkiöistä, pituutta. Lantion ilkkojen päällä. Rinta lantion päällä. Pää kirsikkana kakun päällä. Ranka pitenee sisähengityksellä. Lähdetään tekemään aurinkotervehdys. Hengitä sisään, kädet ylös. Ulos, kädet alas. Suorista selkä, hengitä sisään. Etutaivutus. Ulos. Astu jalat taakse lankkuun. Sisään. Punnerra. Ulos. Ylöspäin katsova koira. Sisään. Ulospäin katsova koira. Ulos. Jäädään tänne. Työnnä sormen päistä. Pitkää selkää. Polvet saa olla koukussa. Kantapäät saa olla ylhäällä. 2 vielä. Sisään. Voit nostaa kantapäitä. Ulos. Vähän laskee alemmas. Toinen vielä. Sisään. Käännä vähän hauiksi eteenpäin. Ja ulos. Katse eteen. Astu tai hyppää käsien väliin. Suorista selkä. Katse eteen. Etutaivutus. Kädet ylös. Sisäänhengitys. Ja ulos hengitys. Toinen kierros. Sisään, ylös, ulos, alas. Sisään, suorista. Ulos, etutaivutus. Astu tai hyppää lankkuun. Ja punnerra alas. Kyynärpäät läheltä kylkiä sinne selän taakse. Avaa rinta. Yritä nostaa reidet, polvet ylös. Häntä ylös. Jää tänne sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Katse eteen. Astu tai hyppää. Suorista selkä. Etutaivutus. Huoka päälaki alas. Tullaan ylös. Pituus. Aurinkotervehdys B. Koukista polvet. Kädet ylös. Etutaivutus. Suorista selkä. Etutaivutus. Jokaisella kierroksella se keho alkaa vähän pehmentyä. Eli älä tee liian kovaa. Aamu keho on aika paljon erilainen. Astu oikea jalka eteen. Käännä vasen kanta alas. Rinta pysyy auki, lantio suoraan eteen. Kädet ylös, kämmenet yhteen, lantio alas. Lankku. Ja punnerretaan. Avaa rintaa. Työnnä häntä ylös. Vasen jalka astuu eteen. Oikea kanta kääntyy. Tai pidät suorassa. Pääasia on, että lantio pysyy suorassa. Ja haet pituutta sinne lonkon koukista. Ja lankku. Punnerra. Avaa. Ulos hengitys. Pidennä. 2 täällä. Sisään. Hauviksi eteen. Kainaloita piiloon. Pitkä selkä. Sisään. Ulos. Katse eteen. Astu tai hyppää. Suorista selkä. Etutaivutus. Koukista polvet, kädet ylös. Ja perusasento. Tadasana. Tehdään toinen vielä. Polvet koukussa. Suorista.
Kädet voi olla alhaalla tai säärillä. Etutaivutus. Lankku. Ja punnerretaan. Sisään. Pitkä selkä. Ulos. Oikea kanta lähtee nousee ylöspäin. Kolmijalkainen koira. Kantaa ylös, lantio suoraan. Ja vasenta kantaa alas. Astu oikea jalka eteen. Sisään, lantio alas. Käännä vasen kanta alas. Tullaan ylös. Hae pituus ja syvyys. Lankku. Punner. Pidennä. Vasen jalka lähtee ylös. Oikea kanta laske alas. Yritä pysyä suorassa. Astu vasen eteen. Rinta auki. Oikea kanta alas. Lantio eteen. Kädet ylös. Pituus. Lankku. Ja punnerretaan alas. Avaa rinta. Alaspäin katsova koira. 2 täällä. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Katse eteen. Astu tai hyppää. Suorista selkä. Etutaivutus. Päälaki alas. Polvet koukussa, tullaan ylös. Lähdetään tekemään seisomasarjaa. Sisähengitys pidentää. Ulos hengitys hellittää. Sisähengitys pidentää. Ulos hengitys hellittää. Lankku. Täällä pieni hengityksen pidätys. Ja ulos hengitys, kun tuut alas. Eli vinjaassa tehdään täällä näitä aurinkotervehdyksiä väliin. Astu oikea jalka eteen. Jalat omilla laduilla. Vasen polvi saa tulla alas. Lähet hakee pituutta. Polvesta ja keskisormen päähän. Sisähengitys pidentää. Ulos hengitys hellittää. Takapolve voi nostaa. Ulos hengitys kierrä oikealle. Hae täältä sulle sopiva kierto. Edelleen takapolvi voi olla alhaalla. Sisähengitys pidentää. Ulos hengitys hellittää. Sisään. Ja ulos. Tasapaino. Vasen polvi tulee eteen. Jalka voi jäädä alas. Kierretään vasemmalle. Istuinluut samalla tasolla. Sisähengitys pidentää. Ulos hengitys hellittää, lisää kiertoa. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Vasen jalka työntyy taa. Lantio rinta, naapa kääntyy vasemmalle. Kelluva puolikuu. Oikea polvi saa olla pehmeä. Sisään. Ulos. Katse sivulla tai alhaalla. Sisään. Ja ulos. Astu jalka pitkälle taakse. Varpaat eri suuntiin. Polvi koukkuun nilkan päälle. Avaat reisiä.
Ranka pitkä ulos, hengitys taitattaa. Aurinkosoturi. Polvea kakkosvarpaan suuntaan. Vasen käsi lepää siellä alhaalla. Kahden seinän välissä. Käännä kainaloa kohti kattoa. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Toinen puoli. Käydään ensin lankku. Punnerrus. Ylöspäin katsova koira. Ja alaspäin katsova koira. Vasen jalka astuu. Jalat omilla laduilla. Oikea polvi voi tulla alas. Haetaan pituus. Polvesta, lonkakoukista, keskisormen asti. Kämmenet saa olla erillään. Katse ylös. Hartioita alas. Sisään. Voi nostaa sieltä polvea ylös. Ja ulos kierrä vasemmalle. Ehkä kämmenet yhteen. Tai sieltä joku oma kevyempi kierto. Voi myös avata kädet. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Katse eteen. Oikea polvi. Yritä olla koskematta. Alustaan. Tuo jalka eteen. Kierrä oikealle. Polvi koukussa, nilkka koukussa. Istuinluut tasan. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Pituus. Ja ulos. Vie jalka taa. Käännä koko setti oikealle. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Astu jalka pitkälle taa. Polvi kakkosvarpaan suuntaan nilkan päälle. Avaa reidet. Painoa sinne oikean jalan ulkosyrjälle. Ja avaa kylkeä. Oikea käsi kevyesti liukuu siellä oikeata jalkaa pitkin. Kainalo auki. Yksi ja sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Lankku. Punnera alas. Avaa rinta. Työnnä häntä ylös. 2 täällä. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Katse eteen. Astu tai hyppää. Suorista selkä. Hellitä. Suorista selkä. Ja hellitä. Kädet ylös. Lonkan avaukset. Etutaivutus. Suorista. Etutaivutus. Lankku. Alas saturanga. Ylöspäin katsova koira. Alaspäin katsova koira. Tuo oikea polvi eteen. Ja vasenta polvea ehkä vähän taaksepäin.
Sä voit tuoda säärtä vähän suorempaa eteen. Mennään rauhassa eteenpäin. Jos täällä ei ole hyvä olla, joku tyyny tai blokki tai muu, sinne alle saat vähän tukevamman olon. Sisään, ulos, sisään ja ulos. Mini-vinyasa, eli alhaalla vähän avataan, notkistetaan selkää. Ja sieltä vasen polvi tulee eteen. Nyt sä tiedät mitä tehdään. Tee niin, että sä pääset sinne eteen sellaiseen avaukseen, missä sä pystyt hengittämään niitä jumeja auki. Sisään ja ulos. Vaihdetaan taas mini-vinyasa. Punnerra alas. Aina voi olla polvet alhaalla. Tuodaan oikea polvi eteen. Nyt me jäädäänkin tänne ylös. Eli avataan vasenta lonkan koukistajaa. Täälläkin voi olla blokki pepun alla. Jos haluaa lisää sinne lonkan koukistajan etureiden venytystä, niin nappaa sieltä takajalasta kiinni, vie vähän polvea taaksepäin. 2 hengitystä. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Mini-vinyasa. Punnerretaan. Avaa sisään. Työnnä häntä ylös, ulos. Vasen tulee eteen. Oikea polvi taakse. Sisään pituus. Ja ulos. Hellitä. Voi napata oikeasta jalasta kiinni. Viet oikeita polvea taakse. Avaat ja pidennät. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Mennään koko aurinkotervehdys tai vinyasa. Eli ihan ylös asti. Katso eteen, astu tai hyppää. Suorista selkä. Etutaivutus. Jätä kädet alas ja ylös. Tehdään vielä vähän selän voimaa taakse taivutusta. Lankku. Punnerra. Avaa. Häntä ylös. Istumaan. Selkämattoon. Voit joko napata sieltä nilkoista kiinni, tuoda jalat lähelle pakaroita ja sieltä lähtee nostaa sisähengityksellä lantio ylös. Toinen vaihtoehto. Vähän jalat siellä pidemmällä. Pidät kädet siellä sivuilla, kämmenet kohti kattoa ja nostat sieltä. Nosto jalan pohjista ja sieltä hartioista. Sisään, pituus, ulos, pysyy,
Sisään. Ja ulos. Laske. Lantio alas. Hala polvet. Tehdään uudestaan. Sisähengityksellä nosta. Sä voit kääntää hartioita vähän alle. Kuvittelet, että lantio on hissi, joka menee suoraan ylöspäin. Hissi on tasan. Varpaat eteen. Polvet eteen. Jos haluaa kokeilla, voi kokeilla siltaa. Sisähengityksellä nostaa ylös. Sisään. Ja ulos. Laske alas. Hala polvet. Voi vähän pyörittää. Ja sieltä rullataan ylös. Etutaivutukseen. Ensin Dandasana, eli sauva-asento. Pitkä suora selkä. Ja pitkällä selällä me lähdetään eteen. Siinä vaiheessa, kun selkä alkaa pyöristymään, niin sit menet takaspäin. Eli haetaan sitä pituutta sinne nikamien väliin. Sisään. Ja ulos. Pikkuhiljaa pyöristetään. Nikama nikamalta. Vatsaa sinne reisiin. Polvet saa olla koukussa. Siellä voi olla tyyny tai blokki tai joku polvien alla. Pikkuhiljaa. Suulat sinne alas. Hellität otteen. Hellität. Takareisiä. Koko takaketju hellittää. Hengitellään pitkää hengitystä. Eli sisään. Ja ulos. Sisään. Ulos. Hellitä sisään. Ulos. Selinmaku. Kevyet kierrot. Oikea vasemman yli. Kierrä vasemmalle. Tai polvet yhdessä. Tai joku kevyempi kiertoversio. Oikea käsi voi avautua sivulle. Hengittelet oikeata hartiaa alas. Sisään. Ja ulos. Jatka syviä hengityksiä. Vaihdetaan toiselle puolelle. Rauhassa purat. Vaihdat jalat toisinpäin.
Kippaat oikealle puolelle. Hengittelet vasenta hartiaa alas. Katsekin voi kääntyä vasemmalle. Pitkiä hengityksiä. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Keskelle. Alapolvet tai polvet yhteen. Palaat siihen itses keskelle. Ehkä lyhyt savasana. Loppurentoutus. Avaat vähän nilkkoja auki. Yritä tehdä sun pinta-alasta mahdollisimman suuri. Eli se kohta, mikä osuu sinne lattiaan, niin annat sen laajeta. Vähän niin kuin sulat sinne alas. Annat ajatuksen lentää, jos on lentääkseen, tai sitten keskityt hengitykseen. Skannailet vähän kehoa, huomaat hyvän, huomaat miten veri kiertää. Liikuttelet varpaat sormet. Pyörittelet ranteet nilkat. Iskottelet. Hierot kasvoja tai hartioita. Ja lopulta tuut sieltä ylös. Suosittelen kyllien kautta nousemista. Jostain syystä se on mulle tosi hankalaa. Kun olet löytänyt itsellesi mukavan istuma-asennon, niin ole mukavasti. Lasket vähän hartioita alas. Nostat suupielet ylös. Ja kiitä itseäsi tästä aamun pikkujumpasta. Kiitos. Kiitos. Kiitos.